Taakalloni silleen, jonka tekisi mieli joskus rikkoa luita. Veretsillä metsäläisellä voi kylmä, mutta ei raajo, jolla pikkoa puita. Tai jolla on niin kiiruokkia nälkäisiä suita, ettei koskaan ehdi ajattele kuvaa muita. Nenä sille, joka huomaamattaan polttaa kaikki sillat takanaan. Suu sille, joka on niin vakava, että ilosta vaikka joku yllättää haluaa halata. Jalat sille, joka haluaa juosta vapaana, vaikka saattaisikin olla uhkana pakkoloma vankilassa. Tai sille, joka hakee rahat pankista vesipyssyn kanssa ja käy ne sossun pihalla jakamassa. Vatsaan saakoon se, joka on treenannut liikaa, että loppuisi tekeminen kesken. Mun perse sille, joka on niin laiha, että voi pyllättää perseelle. Ja sille, joka tykkäsi mun kylkeen veitse, antakaa rikkoutuneet hermoradat. Painele niitä niitä, mitä tuntuu kantaa näitä tarpeimmat pakat. Eikä mä ollut nyt niin tosissani. Tuo vaan jotenkin rimmas niin mukaan vastaan. Mä pääsin koskaan kirjoittamisvaiheessa kuvittamiseen asti. Joten menkää mun kieli sille, joka ei osaa kusettaa, tai sille, joka osaa suutansa sulkea. Sydän sille, jolloin sen tila on kylmää ilmaa. Eli joku sit vahingossa satu rakastaa ihan liikaa. Tai sille, joka pelkää mennä himaan, no kyllä te tiedätte, ennen parisuhteet on aina pelkkää kivaa. Selkä sille, jolloin mennä se työtapa turmashajalle. Mut keuhko ei sille, jolla ne skeidan sikset oli liian päässyt vajalle, vaan tupakoinnin vastaanottaneelle kakaralle pariksi viikoksi kokeilu, yhteensä tuhminen on vielä tosiaan. Toinen korva vanhalle kuuroutuneelle säveltäjälle, jolla on kikateos vaiheessa. Viimeistään ensiesitykset pääsisi vähintäänkin keskeneräisyyden paineesta. Ja toinen korva sille, jonka on vaikea pysyä vaiheessa, kun on niin hankalaa ottaa selvää kaikesta. Silmät merirosvoille Somaliaan. Maksamykkää hienosta ravintolaan. Toivottavasti se maistuu pahalta. Munuaiset niille, jotka on läheisen takia luopunut omistaan. Propsit niille, jotka pitää huolteessa omistaan. Sukupuoli enimeni sille tytölle, jos piti tulla poika. Ja aivot sille sankarille, joka luulee olevansa koira. Ja lopun ruumista multaan. Takas kiertoon, kunhan se toteutuu testikäyttöön tarvittavat, jos ei vielä sitä ennen saatu eläinkokeen kieltoon. Kiitos. Hä?